takakummi on varmaan vähän tyhjä, kun se vähän hiljaa ja keuli. Iivan ja Katju saa, pitkä on tie. Volga, pelasta rakkaus, näytä sen oikeus, turvaan se vie. Nyt Iivan piiskaa ratsua juoksuun, ja tsarin miehet kannoilla on. Ja pikku Katjan hiusten tuoksuun sekoittuu pelkonin mittaamakoon. Volga, Volga, rakkaus tai kuolema, pelkoa ja vainoa. Oh, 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 oh. Hei! Yksi meni. Taas. Poika lähti, me ollaan Luukissa grillaamassa. Hei Volga, Volga, rakkaus tai kuolema, pelkoa ja vainoa. Hei Volga, Volga, näytä meille kasvia, siellä olemme turvassa. Kuka vittu se videokuvauspuoli oikeesti? Nosta! Paisit järvi. Toimiks se? Toimii. Mene vittu nyt! Okei. Sammuta nyt se vitun repinä. Sammutat sen. Tuosta vedä. Älä.